Ohjelman liikevalikoima on tosi laaja. Siellä on sekä semmoisia rauhallisempia istualtaan tehtäviä harjoituksia, että sellaisia vähän urheilullisempia jopa harjoituksia. Että kyllä varmasti kaikille löytyy mieleisiä. Ohjelma on todella helppo käyttää. Yksinkertainen ja selkeä kokonaisuus. Liikkeitähän on tosi nopea tehdä, koska se itse harjoitus kestää noin minuutin verran, että se ei todellakaan vie liikaa aikaa. Ohjelman yleinen laatu on tosi hyvä, eli ohjaajat on tosi selkeitä ja maisemat erittäin miellyttäviä, kesämaisemia. Ohjelmasta on ollut apua etenkin tällaiselle istumatyöntekijälle. Selkä ja selän kuormitus on vähentynyt ja selkeästi vähemmän alaselkäongelmia nykyään. Ohjelmasta on apua myöskin aivoille ja vireystilalle, koska se tauottaa vähän sitä ajattelutyötä, mitä yleensä ihmiset nykymaailmassa joutuu tosi paljon tekemään. Olen huomannut, että se lieventää myöskin stressioireita.